Moro! Pitkästä aikaa YouTube-videota. Ok, mennään geometritässiä. Ja äsken tää paska ei kuvannut, niin ei natsaa. Ja alkoi pikkusen ärsyttää, kun oli niin hyvä video. Niin tästä pitää tehdä parempi. Mitä koitetaan. Devil. Ehdotelkaa mappeja mulle. Siis mitä teidän tekemiä. Ei, mitä mä kirjoitan? Oi mun sormi. Oikeesti. Jos tulee 100 seuraajia, niin mä näytän naavaa. Jos tulee 50 seuraajia, niin tehdään video. Mutta seuratkaa ja likeetkää videoita. Mun unelma on olla suosittu tubettaja. Ihan oikeesti. Niinku mulla ei oo fingerdassia läpi, mutta mulla on dassi läpi. Niin outoa. Mä vihoon clubsteppiä oikeesti. Mitä? Häh? Jos tulee enemmän seuraajia, tai jos tulee 40 seuraajia, mä teen ASMR-video. Arvo mikä on semmonen hyvä ASMR. No. Otat haarukan ja lautasen ja sitten hikkas sen ilmeen kun kiitos. Oli muuten oikeesti paha. No. Mulla oli tänään Kyklesissä 86%, kun mä sain tänään. Sitten kun mä menin uudelleen geometritässiin, mulle tuli 77%. Vielä. Ei hel. Mennäänpä Fortnitea. Mäkin kysyin milloin paljon. Kohta. Ota. Kaikki. Oikeesti? Se on parhaita. Eikö sä oikeesti tykkää näistä? Tai tykkää, mutta ei mua tee mieli. Voi helvetti. Mulla on ihan hullusti parempia.
se taakse. No kyllä, mutta Mitä? eikö se geometri käsiä? Joo. Ja mulla on pelattu vähänkään Fortnitea, niin tää video loppuu siihen. Halleluja. Kyllä mä kuulin jo, että ihan nyt on paljon, mutta mä kuvataan tää video. Eikö niin, mä kerroin sun nimen, vaikka mulla olisi pitänyt. No ihan sama. Ei hata mitään. Tätä ei tuu yhtään mitään hyvää. Voisitko silloin mun sen suuri? Häh? Se mun suurikin, mä sain ihan hulluna niitä kortteja. Hei muuta. Hei, mennäänpäs. Älä tee noin, katsotte näin. Ai joo. Muita on aika nopeita. Bam bum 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 niin kuin, mä ohjaamme on parempi kuin näppäimistöllä hiirellä, mutta mä opettelen pelaa näppäimistöllä hiirellä. Eikö se ookin mä jo niin paska näppäimistöllä hiirellä? Et yhtään. Ok. No mä näytän minkälainen mä oon näppäimistöllä hiirellä. Mä ohjaimella niinku paljon parempi. Ei tullakaan koko enää. Onko nää muuten pakkoa? Ei. Niin, 2. Oliko 2? Nyt on hias. Olis muistunut katsoa videota. Ota vähän nopeamalla. Aika passia. Kylmä on varmaan parempi kuin kylmä on. Kylmä on opemispäivi.
tää video loppuu tähän.